Hyvää päivää! Tervetuloa tänne Luumu Artin liveen taas pienen tauon jälkeen. Mäpä siirrän heti tuota valoa vähän alemmas. No niin, nyt se jää mun taakse paremmin. Hyvää iltaa kaikille siellä Kalifornia. Jani jo siellä veikkailee, että Ryan Goslingia tai Cillian Murphyä olisi. Ja Freakazoid epäilee, että matchin tuntien se on puolijalaston John Cena. No aika hyviä olisi sekin. Kyllä, ja siellä on Illuminatikin jo mainittu, että aika pitkälle päästiin heti tässä ensimmäisenä minuuttina. Mutta kyllä tämä itse asiassa tämä varsinainen illan maalaamisen kohdehan tässä jo näkyy teille. Se on hetkinen, onko mulla kamera on kaatunut, minäpäs käynnistän sen uudestaan. Ja hyvää iltaa, Fimbul! Täällä vielä käynnistellään vähän kameroita, että kyllä tämä tästä kohta lähtee sitten, iloksi muuttuu. No niin. Hyvä. Siinä meillä näkyy nyt. Hyvää iltaa, Elmo Elmander. Spin the fucking wheel. Joo, niinpä. Katsotaan, mitä tästä tulee. Mä täällä tablettiakin käynnistän, että saan ton mun mallikuvan tohon näkyville. Kuuluuko ääni hyvin? Onko tukka hyvin? Täällä muuten varmaan voi olla vähän hiljaisella tuo ääni. Mä pistin vähän lisää tuota ääntä. Sanokaa vaan, jos pitää pistää vielä enemmän ääntä, mutta ainakin tolpat täällä hyppii. Mutta joo, siis tänään maalaillaan. Mä oon täällä aloittanut jo parina päivänä tossa maalaillut tämmöstä taulua, kun innostuin, että haluan maalata ison taulun. Ja sitten mietittiin pojan kanssa, mitä se voisi olla. Ja sitten kun me ollaan kovia Godzilla-elokuvien ystäviä, niin sitten päätettiin, että mä voisin maalata Godzillan, oikein ison taulun Godzillasta. Ja sitähän mä sitten oon tuossa aloitellut parina päivänä jo, tai onko mä kolmena päivänä vähän tuossa maalaillut, niin. Ja tässä on nyt sitten vähän jo näkyvissä täällä teidän kuvan reunassa tässä. Mä näytän sitä vähän. Niin hyvä siellä, joo, äänet kuuluu vissiinkin sitten, ja Dromeen lipukkin on JK hankkinut, hyvä JK, hienoa, ja ylläri, Godzilla, oliko se jollekin oikeasti ylläri, luulitteko, että mä maalaisin jotain muuta kuin Godzillaa, miksi mun naama näyttää noin punaiselta, joo, no, en tiedä, joo, mutta Godzilla. Miettikää tyyppiä, se on 70 vuotta tehnyt leffoja ja ensimmäinen Oscari tuli nyt. Ja täysin ansaittu sellainen. Mä kaivan täältä mun tabletille ton mun mallikuvan. Ja sit mä esittelen teille, että mitä mä oon jo maalannut tuossa. Kerron teille vähän siitä. Taas, missä sitä on tuolla. Mitä teille kuuluu? Tein loppuun doodlet Ryanista, John Cenasta ja Cillian Murphystä. Normi lyijykynä homma. No siinähän olisikin, menisi niin koko yökin aika kivasti tuossa sitten.
Joo. Tähän mä tekisin tälle näppäimistölle. Kun mä en tässä nyt paljon näppäimistöä tarvi, niin mä voin pistää sitä. Enkä mä tarvi kyllä puhelintakaan tässä just nyt. Niin. Noin, ja sitten mulla on täällä Pepsi Maxia, kofeiinitonta Pepsi Maxia. Mä ajattelin, että jos tässä menee, mitä tässä nyt sitten menee, niin jos tuntuu siltä, että on intoa, niin mä maalailen vähän pidempään tänään, ja sitten mä ajattelin, että kyllä mä voin ottaa tuossa, pistin yhden oluen tuonne kylmenemään. Jos teitä on siellä mua viihdyttämässä tässä samalla, ja jos mä viihdytän teitä, niin kyllä. Joo, ja hei, 29 tilaa ja 500 sanoo videospeisi sieltä. Kyllä, nyt jos joku on siellä eikä ole vielä tilannut, niin klikatkaahan tilaa, niin se olisi oikein mukavaa. 100 uutta Godzilla-leffa on kehuttu. Ei tullut teatterissa nähtyä Töllöstä sit Blu-rayltä. Joo, siis me käytiin katsomassa tää uusi Godzilla Minus One. Oli kyllä yksi, siis varmaan ehkä jopa paras Godzilla-elokuva. Siis aivan mielettömän hieno. Toki ne vanhat on erilaisia, niissä on vähän oma tunnelmansa, en tiedä, onko oikein reilua verrata, mutta kyllä on todella hieno elokuva. Että kannattaa kyllä katsoa. Ja ajatuksella nimenomaan, se ei ole semmoinen hassuttelu Godzilla-leffa, ehkä niin kuin monet muut. Eikä semmoinen amerikkalainen Godzilla-elokuva, mikä tarkoitus on vaan rikkoa taloja mahdollisimman paljon. Näitkö sille, kun mulla oli hikiset leffanörtit paita? Jaa, siellä on tilattu vähän paitoja. Olutta ja makeutusaineita, mitähän tästäkin tulee? Pelottava. Joo, no aivan. Monsterikuva tästä tulee, mä voin sen teille kertoa. Nyt mä tarvin tähän täällä tämmösiä tai ikivanhoja paperilautasia, niin mä muistan, että tässä menee nyt maalia sen verran enemmän, että on parempi tommonen paperilautanen kuin että pistäis paletille, niin. Ja hei, lupasin näyttää teille tätä kuvaa, missä vaiheessa se nyt on, niin katsokaapas tätä. Elikkä tältä se näyttää. Tämmönen. Tää on tosi iso kangas. Tää oli mun mielestä joku 70 jotain senttiä leveä ja 135 senttiä, köhän tää oli korkea. Että siis mä en oo näin isoa taulua varmaan ikinä tehnyt. Mutta ajattelin, että tämmöinen Godzilla-kuva voisi olla omiaan tämmöisenä isona, koska Godzilla on iso! Se on iso! Näyttää jo hyvältä nyt! Kiitos! Hienoa! Joo, mä aloitin tuosta päästä ja pikkusen tuota rintakehaa tein. Mä ajattelin, että tänään lähdetään tekemään tätä selkäpuolta. Siellä on noi evät, mitkä on hienoja. Niin lähdetään tekemään niitä ja katsotaan, mihin päädytään. Ei ole niinku oikein mitään. Ei ole niinku mitään semmoista. Ja siellä Videospace kysyy, että aikamoinen taulu, onko joku tilannut ton? Ei, tätä ei ole tilattu. Mä ajattelin, että mä voisin pistää tämän meillä kotona seinälle. Mulla on semmonen melkein tämän kokoinen taulu, mikä on vaakataulu. Niin semmonen muumiaiheinen, minkä mä maalasin silloin, kun muksut oli pieniä. Nyt muksut on vähän isompia, niin mä tätä... Mitä jos pistäis joku Godzillan siihen, niin kuin, kyllähän kotiin sopii Godzilla-taulu, eikö ole niin? Joo, ja koska tää oli niin kuin pojan idea jo, niin kuin yhdessä keksittiin tämmönen idea, niin tokihan se koti jo sopii. Mutta kyllä tietysti niin kuin jos ruvetaan rahasta puhumaan, niin kyllähän sitä sitten voi aina puhua.
Kuinka moni taulu jää taiteilijan omalle seinälle? No, kyllä mulla näitä täällä on aika paljon. Että kyllä se vähän niin on, että kun ei tätä sellainen työkseen tee, niin itselleen lähinnä. Yeah. Okei. Minäpä katson täältä nyt vähän näitä värejä. Näillä päästään aika pitkälle. On sininen, tämmönen tumman sininen, musta ja valkoinen. Niillä päästään jo aika pitkälle. Joo. Yes, yes, yes. Se on toi toinenkin, mutta en mä taida sitä nyt vielä ottaa tuohon. Joo, nyt mä ruittailen tähän alustalle näitä maaleja. Mä voin kohta vaikka näyttää tuota, jos siellä on joku, jota kiinnostaa. Siellähän on hirveä määrä katsojia, 14 katsojaa, niin kun, tämähän on niin kun, tuplat siihen, mitä yleensä täällä on. Että hei, tosi hienoa, että olette tullut katselemaan. Kertokaa mulle, että ootteko te siellä sen takia, että nyt osui semmoinen aihe, että kiinnostaa. Oskarit oli juuri, kattelitteko Oskareita, oliko siellä teidän mielestä yllätyksiä? Olitteko pettyneitä, kun Barbie ei ollutkaan niin kuin viime vuoden ehdottomasti paras elokuva? Joo, ja siellä aika kirkas tuommoinen tulee, kun mitä liikut. Joo, tuolla mun takana on toi valo, mutta tässä tää taulu vaatii tää valoa, ja koska me vaihdetaan tää näkymä tämmöiseksi, niin se ei sitten haittaa tossa mun mielestä. Niin, niin. Joo, laitetaanko noi tonne. Sitten mulla on... Itse asiassa kyllä nyt voi pistää saantia vähän enemmän tai väriä, koska... Sitä meni. Oskarit ei oikein enää kiinnosta. No niinhän se vähän on. Niin se vähän on, mutta kyllä mä en yleensä tossa aina töissä sitten pyörittelen läpi työpäivän aikana tossa, että... Niin se on ihan sillai. Nyt mä väännän tätä kamerakulmaa sitten vähän tollain. Noin. Siellä Tupe tarjosi feedillä tätä, Oskarit ei kiinnostanut. Hyvä, eli Fimbul, sä oot tilaaja siis silloin, ja yes, se on hienoa, että sä oot tilaaja. Silloin sieltä tulee feediin näitä. En kyllä yllättynyt, että se oli paras, vaikka en oo katsonut sitä, enkä varmaan aiokkaan. Mistähän toi Elmo nyt puhuu? Niin. Mukava seurata taideliveä samalla kun ruoka kypsyy. Hyvä juttu. Ja Nemokin on siellä, moro, tulee hieno tosta taulusta. No niin tulee kyllä. Hemmetti löytänyt sitä gaalaa uusintana. Flickvetsillähän voi ladata niitä itselle. Eikös se tota, onko se hävinnyt jo Yle Areenasta? Eikö se Yle Areenassa ole siellä? No niin, nyt mulla on tässä aika lailla kaikki valmiina. Mulla on täällä tosiaan värejä. Tässä mä lämmään niitä vähän tähän lautaselle. Siinä on tää sinistä ja sitten tuossa on valkoista ja tuossa on mustaa. Mä rupeen niitä tästä vähän. Ja Barbie-leffasta ilmopu, juu. Joo, no joo. Barbie oli kyllä huono. Mut ei ollut kyllä mun mielestä se Oppenheimerikan niinku mikään erikoinen. Saattaa olla, että olen vain minä, joka olen vähän tämmönen vaikea asiakas, mutta en sillain ihan hirveästi välittänyt. Tänne alkaa tulla väriä sitten. Lähdetään tälle selkäpuolelle tosiaan nyt.
Jaa, ne on vaan areenassa viikko. Harmi. Oliko siinä John Cenalla, eikö se ollut se, joka oli se alasti se tyyppi siellä niin kuin Oscarissa, niin oliko sillä joku semmoinen lihaspuku päällä? Vai oliko se sen oikeat lihakset? Se ei kyllä näyttänyt yhtään oikealta. Niin kuin se näytti jotenkin liian semmoiselta täydelliseltä. Mä en tiedä, onko mä edes John Cenaa nähnyt missään filmeissä, en tiedä siitä kyllä mitään. Minkälaisissa leffoissa se yleensä on? Voisi kyllä vihdoin pistä löydä Jenkki 10 DVD-boksiin, Godzilla-boksin katselu. Ehdottomasti kannattaa. John Cena on Rennyn 12 Roundsissa. En on nähnyt. Mikähän olisi uusin Rennyn filmi, minkä mä oon nähnyt? Sitten on kyllä kauan aikaa. Ei ole Renny mikään kauhean vahva. Vahva ollut enää pitkään aikaan. Se tekee siellä Kiinassa niitä leffoja, eikö niin? Jaa, se on joku vapaapainija ollut kans. Okei. Se selittää sitten vähän, että miksi se on niin kamalan iso. Kaikki aliarvoi Rennyä, ei ole kaudismäät kurkulaisen päässyt samalla tasolla. Joo, siis kyllähän se teki hienoja juttuja, mutta niin kuin, mä en tiedä, onko ne saavutukset sitten, kun tarvitsisi kuitenkin niin kuin ehkä, en mä tiedä, toisaalta kaikki saa tiedä, minkälaisia leffoja tykkää, ei pakko tykätä kaikista. Zone of Interest kiinnostaa ton Kalle. Me käytiin katsomassa Villen kanssa Zone of Interest. Se oli kyllä aika erikoinen film. Siis hyvä, hyvä elokuva, sanoisin näin. Mutta tosi erilainen, siis mielenkiintoisia. Ja itse tykkäsin, että siinä oli niin kuin sillain tehty sellaisia ratkaisuja, mitkä ei ole katsojalle täysin ilmiselviä. Että sun pitää niinku miettiä,
Eikä sä niinku miettimälläkään välttämättä tiedä, että miksi tässä on tehty tälläin. Niin, mä tykkään siitä, että on uskallusta tehdä semmoista. Ja olihan se niinku aika, siis se koko leffan konseptihan on aika karmaseva. Mä en oo sitä Scorsesen Killers of the Flower Moonia edes nähnyt. Kuulin vähän siitä juttua eräältä taholta, että kyllähän se nyt vähän pitkä leffa sitten oli. Ja sitähän puhuttiin siinä Oscareissakin. Itse kun on aika herkkä semmosen kanssa, että jos niin kuin joku sanoo, että on pitkä filmi, niin mä oon kyllä ensimmäisenä sitä mieltä, että tää oli kyllä liian pitkä. Niin ehkä se on sitten kyllä... Täytyy vähän miettiä, että kannattaako mun semmoista katsoakaan. Toisaalta ehkä sitten joskus taas suoratoistosta, niin ei tipu kauhean korkealta. Et sä sitten tykkää sanoa videospes. Et sä mua määrää. Katsotaan tykkäänkö. Mä tykkään sitä vaikka ihan kiusallani. Osta sitten Apple TV ja katso tän. Käy ostaa Mac, kuuliks? Joo, mä menen ihan justiin ostaa Mac. Musta tulee Mac-kimas.
Kalifornia sanoi, minä olen Apple-käyttäjä. Tykkään ekosysteemistä enemmän kuin Microsoft Windows. Tästä aina jos on mahdollista käytän Applea. Okay. Mitäs noin punaiset kohdat taulussa on? No noin punaiset on semmosia, että kun mä teen tonne tota... No ensinnäkin lähdetään siitä, kato sininen ja oranssi. Niin kuin tämmönen sininen ja sitten tommonen oranssi on vähän niin kuin vastavärejä. Niin ne... Aina se sininen näyttää sinisemmältä, jos siellä on pikkusen sitä oranssia mukana. Niin mä läppäsin tänne eri puolille vähän sitä, ja sitä ei tosiaankaan jää näin paljon näkyviin, vaan sitä vaan näkyy joistain raoista tuolla pikkusen sitten loppujen lopuksi. Niin mä ajattelin, että se olisi hyvä idea. En mä tiedä, onko se, mutta näin mä nyt tein. Koska se on mun mielestä hienoa tehdä just siltä, mikä tuntuu. Vaikka ei tiedä, että onko se oikein. Kun maalaa taulua, niin täytyy vaan luottaa siihen, että jos musta tuntuu, että tää pitää tehdä näin, niin sit vaan tekee. Virheet voi aina korjata. No niinhän se vähän on, varsinkin näillä akryylivärillä. Akryylivärit on siitä kivat, että voi aina vetää yli vaan. Mutta en mä usko, että tässä tarvii semmosia juttuihin ruveta. Mitäs täällä sitten tota... Niin, mihinkäs me jäätiin? Niin, mä sanoin, että Oppenheimerikaan ei ollut. Se kai voitti siis eniten Oscareita. Mun mielestä oli sillä lailla tavallaan koko Oscarit oli vähän sillä lailla yllätyksettömät. Että... Tää tietysti tää... Godzilla oli sillä lailla paras juttu, koska... Se on kyllä hienoa, että niinku japanilaiset tekee elokuvan mitä jollain vajalla 15 miljoonalla ja saa sen näyttää paremmalta kuin
nämä Marvelit, joita nysvetään uudestaan ja uudestaan jossain Aasiassa. Jokaisen markkinointipalaverin jälkeen kuvataan 3 päivää uutta matskua ja tehdään 2 kuukautta uusia efektejä. Tai siltä se ainakin niin kuin vaikuttaa. Joo. Mikä se on teidän mielestä paras Godzilla-filmi? On se kyllä vähän vaikea sanoa. Ei itsekään kyllä oikein pysty sanoa, koska niitä on tosiaan niin, ne vanhat Godzillat, niin ne on sillä niinku hauskoja filmejä, kun ne on niin vanhoja ja omalla tavallaan hienosti tehtyjä, mutta niinku eri tavalla hienosti tehtyjä. Ja sitten se tavallaan se elokuvallinen sisältöhän niissä on yleensä tosi semmoista, vähän semmoista pitkäpiimästä, että toimintakohtauksia on vähän ja loput ajat kuunnellaan jotain selitystä yleensä jossain lehdistötilaisuudessa, jossa armeijan äijät koittaa kierrellä ja kaarella ja sitten on joku sankari, joka koittaa selittää jotain tieteellistä, semmoista oikein pseudotieteellistä höpinää. Ja sitten ehkä joku nainen, joka joutuu vaaraan. Ja aika perus. Invasion of Astro Monster on siellä Videospacein lemppari. Mikä se Astro Monster, oliko se King Ghidorah? Vai onko se oikeasti vaan joku Astro Monster? Toi on muuten hyvä idea. Tekispä japsit seuraavan Godzilla-filmin samalla tekniikalla kuin tämän uuden, mutta lisäisi sinne UFO-äjiä ja muuta jättimonstereita. Kyllä. No mutta miksi ei tekisi? Pekku Aikamies Godzilla, vähemmän tunnettu 60-luvun elokuva. Okei, kuulostaa hyvältä. Ei paljon kiinnosta. Oscarit ainoa hyvä leffa, joka kiinnostaisi katsoa uusi Godzilla. Niin, eli ei paljon kiinnosta Oscarit. Joo, aivan. Joo. Ei se mitään.
Eikö se edisty ihan hienosti tää? Tästä tulee aika hieno alue. Heti nämä selkäjutut täällä näin. Me like it. Camp-arvon takia originaali Godzilla vs. Kong. Mä tykkään kauheasti siitä, kun Godzilla tekee sellainen... Sitten se lähtee tappeleen taas. Siinä on jotain primitiivistä. Se mun mielestä on niinku Godzilla-filmeistä just tosi hienoa, että ne on tosi camp, mutta silti ne niinku ne pienoismallikaupungit ja muut, mitä ne monsteripuvuissa olevat äijät tuho, niin siinä on tehty älytön määrä niinku ihan siis kovaa työtä. Ja ne näyttää niin hienolta. Niin siitä tulee tavallaan sellainen hauska kontrasti niihin filmeihin, että ne on tavallaan niin kuin huonoja elokuvia, mutta silti ne on niin kuin todella upeita elokuvia. Niitä on pakko arvostaa. Mä tein omien muksujen kanssa sillä tavalla, että kun tykätään katsella paljon filmejä, niin me aloitettiin katselemaan niin kuin monsterileffujakin niistä ihan vanhimmista. Se vanha King Kong oli ensimmäinen leffa, mitä katsottiin. Ja siitä sitten pikkuhiljaa niihin vanhoihin Godzilloihin ja siitä eteenpäin sitten taas vähän uudempiin filmeihin. Niin sillä päin tulee semmoinen tavallaan tietynlainen arvostus ja ymmärrys sitä kohtaan, että miten elokuva koko niin kuin, elokuvan maailma on kehittynyt. Että mä oon ihan varma, että jos ensimmäisenä pistäisi nokan eteen joku uuden Godzilla, amerikkalaisen Godzilla, niin ei sen jälkeen enää, miten sä saisit niin kuin mielenkiinnon enää katsoa niitä vanhoja sen jälkeen. Kun ei siinä olekaan sitä sellaista visuaalista pauketta koko ajan. Ja... Se on niin kuin mun vinkki. Tämä uusi Kong vastaan Godzilla näyttää paskalla. Joo, se on aika Shrek, mutta nämä nyt on sitten näitä, että
Mä en niinku... Vaikka arvostan kaikkia noita japanilaisia niin paljon enemmän, niin en mä pelkästä periaatteesta jätä katsomatta niinku jättimonsterielokuvaa. Niitä tulee kuitenkin liian vähän. Jättimonsterit on siistejä. Hermo menee. Shrek. No missä päin Suomeen ootte? Onko teillä on kevät? Voiko sanoa, että on jo kevät vai vieläkö talvi pyristelee? Täällä Tampereella tuli tuossa muutama päivä sitten niin taas tuommoinen vajaa 10 senttiä lunta, mutta kyllä se uusi lumi on vanhan tuho, vai miten se sanonta menee, että kyllä ne tosta nyt pian sulaa pois. Anni Rose, morjesta! Wow, taas hienoa taidetta teet! Joo, tervetuloa! Täällä on Godzilla nyt tulossa. Iso Godzilla, mutta Godzillahan on iso. Ei siitä pääse mihinkään. Vaikka kuinka yrittäisi piirtää pienen Godzilla-kuvan, niin ei onnistuisi. Kalajoen seudulla paistanut aurinko komeasti. On hyvä. Olen kyllä joskus piirtänyt pienen Godzillan. Valeuutisa. En usko. Mä en usko. You got no proof.
Lunta vielä arskoja tarvii, ettei häikäisi. Joo, siis olikohan se eilen vai toissapäivänä, kun mentiin pihalle, niin se oli niin kirkas aurinko, että ei oikein niin kuin, ei silmä tottunut siihen melkein millään. Ei se varmaan ollut Godzilla sitten. Ehkä se oli se Son of Godzilla. Mun mielestä Elmo, Elmander ja Nemo kapteeni olisi voinut pelaamisenkin aloittaa niistä vanhoista. Eli Pleket ja Pleket Veke ja tilalle Kuusnepat ja Nintendo. No aamen, se on kyllä hyvä idea. Mutta itse asiassa kyllä me aloitettiin. Me pelailtiin niin paljon. Mulla oli Raspberry Pi, missä oli se Mame tai niin kuin joku niistä emulaattoreista. Niin kyllä sillä pelattiin Kuusnelkkua ja Nintsukkaa. Ehkä ihan kauheasti, kyllähän siihen kyllästyy tosi nopeasti niin siihen pelaamiseen. Mutta kyllä meillä oli niinku, mä muistan, meillä tabletilla oli joku sen emulaattori, sitten pelattiin Super Marioa aika paljon sillä tabletilla. Se oli aina matkassa mukana. Ei, mutta sillain, ettei oo enää kivaa. Niin pitää pelata niin kauan, että ei oo enää kivaa.
Niin kuin me tehtiin. No joo, kyllähän sen täytyy myöntää, että vähän hermot välillä meni. Eikä ihan vähänkään. Joo, ja kyllä kun jos katsoo sun Villen livejä, niin kyllä sinä huomaa, että toi verenpaine varmaan vähän nousee siinä Uno-pelatessa kyllä välillä. Aika korkealle. Mun tarvii välillä katsoa tätä vähän kauempaa, että mä hahmota. Te näette tuossa ruudulla sen kokonaan paljon helpommin. Niin. Joo, kyllä se hyvin etenee, täytyy kyllä sanoa. Kello on 18.54, ensimmäinen tunti mennyt tässä. Mitä sanotte? Jatketaanko toinen tunti? Ihan sama mitä sanotte, mä kyllä toisen tunnin ainakin jatkan. Tokan tunnin jälkeen mä voin sitten oikeasti kysyä teiltä, että haluatteko vieläkin jatkaa. Joko siellä ruoka tuli valmiiksi? Kuka se oli, kuka siellä kokkaili? Mitäs ruokaa siellä oli uunissa? Kato, se alkaa olemaan meinaa vähän nälkää. Jatketaan nyt ainakin pari tuntia. Okei, no niin. Minä tein pitkäjyväriisiä ja hunajafilee suikalle kanaa. Kana uunissa vielä. Okei, no siellä on kahdella on kanapäivä ollut tänään. No niin. Mä kävin hakeen mulla oli tuossa keitettyjä perunoita, niin mä kävin hakeen vegenakkeja. Tein semmosen pyttärin tossa lounaaksi. Se oli ihan ok. Sipulia ja chiliä. Niin, kyllä sillä aina hyvä tulee. Vegenakit on kyllä vähän semmoisia, että niitä ei ihan hirveästi voi vielä nykyään kehua, mutta täytyy sanoa, että tollain niin kuin sanotaan nakkikastikkeessa ja tuollaisissa pyttäreissä, niin kyllä ne ihan okosti toimii. Siihen tulee niin paljon sitä makua kaikesta chilistä ja muusta, mitä siihen laittaa sekaan. Mutta se rakenne on ihan ok. Ennen ne oli vielä enemmän sellaisia, että ne oli ihan mössöä, että ne meni heti ihan mössöksi, kun sä pistit ne palasiksi. Se ei ole hyvä. Tosiaan nälkä kuin iltaryökä näin venähti. Joo. Aha.
Montako teitä nyt siellä on? 10 ihmistä, hyvä. Onko tullut tykkäyksiä? Mistäs mä en enää? En mä näe tästä, niin en mä tiedä mistä mä en enää, mutta... Klikakkaas tykkäys. Se ehkä parantaa mahdollisuuksia, että taas toi YouTuben algoritmi suosittelee sitten meikäläisen juttuja ensi kerralla teille. Kymmenen tykkäystä, jee, hyvä. Se on hienoa. Hienoa toimintaa. Villellä on tiistai Emmanuelle päivä. Sehän on oikein mukavaa. Ei välttämättä. Niin ei ole välttämättä mukavaa. No, ymmärrän. Elokuvaharrastus voi välillä olla vähän raskasta. Mitenkäs sä sanoit, Ville, siitä Doris Wismanista, oliko se tänään, että uusi tapa tylsistyä vai miten se oli? Uudenlainen tapa tylsistyä. Kuulostaa oikein hyvältä.
Vieläkö tää on muuten ruudulla tää? Mennään tonne niin reunaan asti. Uusi tapa tylsistyä, joo. Se on aika eksoottisesti sanottu elokuvasta. Mä siirrän tota vähän alemmas nyt tota kamera. Ai ette, kun siinä on hienoja muotoja nyt tossa. Eiks okki? Näyttää tosi tommoselta niin kuin just tolleen revityltä ja kärsineeltä. Ties millä aseella sitä on ammuttu. Ostin tänään kirpputorilta 4 elokuvaa. Mielipide niistä. Okei, lista on 4 leffaa. Mä annan niistä mielipiteen. Suoran ja oikean mielipiteen. Se on ainoa oikea mielipide. Täältä pesi.
Jalla jalla. Friday after next. Coffee and cigarettes. Malcolm X. No, aloitetaan tästä viimeisestä. Malcolm X. Muistan, kun olin lukiossa, saimme Aaton kanssa tehtäväksemme tehdä esitelmän Malcolm X:stä. Ja senhän me myös teimme. Sitten tuli tehtiin oikein hienot kalvot ja kaikkea. En tiedä, onko se Richard Papen siellä nyt. Mutta Richard Pape varmaan voisi muistaa tuon kyseisin. Mutta olen mä tuon leffan joskus nähnyt. Mielikuvat olisi semmoiset, että kyseessä on ihan hyvä elokuva, mutta niin kun, ei mitään sinne päinkään, mitä esimerkiksi niin kun nämä JFK:t ja tämmöiset muut vähän samoista ajoista kertovat elokuvat. Ja Jukka Kuusniemi on ostanut tänään Kirpputorilta henkselit. No niin, sehän on hyvä homma. Se on, kato, kun laihtuu, niin housut alkaa putoa. Siellä on rantakuntoon projekti edennyt hienosti. MP henkseleet, mielipide henkseleistä. En muista, koska olisin käyttänyt henkseleitä. Varmaan kun mä menin naimisiin, niin silloin kun mulla oli muistaakseni semmoiset housut, missä oli henkseli. Mutta ei sinänsä kuulu niin kuin tommoseen jokapäiväiseen meikäläisen pukeutumiseen. Mä käytän farkuissa vyöt. Se on toiminut aika hyvin. Mites noin muut leffat? Jalla jalla. Tää taisi olla sen Koomikon komedia, eikö sen, mikä sen nimi on, sen se ärsyttävä koomikko, kaikki tietää, kentä mä tarkoitan. Se Borattiäijä, onko tää sen komedia? Jalla jalla, kuulostaa ihan sen komedialta. Tai jotenkin mun aivot yhdistää sen semmoseen. Mutta en oo varmaan nähnyt, ja jos vastaus on, että joo, että se on sen, oliko se joku Cohen, niin jos se on sen filmi, niin ei. Ei jatkoon. Sacha Baron Cohen, eikö se ollut? Ai, ei ole Herra Jeesus, ruotsalainen elokuva. No en ole kyllä nähnyt Jalla Jallaa sitten. Friday After Next. Jos tää ei liity Jasoneihin, niin tää ei oo kans kauhean hyvä filmi varmaan. Minä saatan olla hakoteillä, mutta sanoinhan, että annan täältä oikeat mielipiteet, niin se olette te, kuka olette hakoteillä. Mielipide silti Jalla Jallasta, vaikka se on ruotsalainen elokuva, jota mä en ole nähnyt. No, mun mielestä se oli alkupuolella, niin kun se lähti tavallaan käyntiin ihan kivasti, mutta sitten siinä keskityttiin liikaa semmoiseen romanssiin ja sitten se vähän lässähti. Ja ei se oikeastaan siinä kun loppuleffan ajan mä yritin vaan nukahtaa. Mutta en onnistunut. Eli se ei ollut edes tarpeeksi tylsä. Oliko hyvä mielipide? Joo, mulla on toi sama. No niin, hyvä. Sitten on Coffee and Cigarettes. Tästä on semmoinen biisi. Mitenköhän se meni? Se oli
Tupakka, viina ja kauniit naiset. De, sekoittaa mun pään. Tai jotain semmoista. Niin. Tuli heti mieleen, että tää varmaan liittyy siihen, tää kyseinen elokuva. Ehkä siinä on soundtrackina toi biisi. Mutta joo, coffee and cigarettes, kumpaakaan en harrasta. Että en voi tuolla kyllä liikaa pisteitä antaa. Voi että tosta tulee kyllä hieno. Työkses vaan. Niin en harrasta. Joo, siis mä teen työkseni kahvia ja tupakkaa. Se on niinku mun... Se on mun työ, että mä täällä tota noin, tuun tänne toimistolle joka aamu kessuttelee ja juomaan kahvia. Että vois mennä huonomminkin. Mulle tuli postiluukusta, hei Pops 83, moro. Mulle tuli postiluukusta elokuva Henkien kätkemä, mielipide siitä. Joo, siis nämä Miyazaki, mikä se oli se japanilainen, niin nämä animaatiothan on tosi hyviä. Se tota... Olen katsonut niitä ja mullakin on niitä aika monta DVDtä. Tota Henkien kätkemää ei taida olla. Mutta tykkään kyllä tosi paljon siitä tunnelmasta, mikä näissä leffoissa on noissa japskipiirretyissä. Totoro katsottiin niinku tosi monta kertaa meillä aikoinaan. Ja se Prinsessa Mononoke, se on tosi hyvä. Kyllä mä Henkien kätkemänkin on joskus kattonut, mutta nyt mä en heti saa päin, että mikä se niistä oli. Mutta se oli tosi hyvä. Sanotaan näin. Joo, se on mun mielipide. Tosi hyvä filmi. Kyllä kannatti odottaa, että tippuu semmonen postiluukusta. Tulikärpästen hauta oli vähän pettymys. Olen kattonut vasta 3 kappaletta niitä. Kätkijät, Kissojen valtakunta ja Tulikärpästen hauta. Paras oli Kätkijät. Enpä tiedä, onko sitä nähnyt. Mikäs se oli, missä oli niitä semmosia pieniä mustia? Oliko se just Totoro, missä oli niitä mustia pölyjuttuja?
Se, mikä noissa erottuu niin kuin länsimaalaisiin, on mun mielestä se, että niissä on vähän myös käsitellään niin kuin vaikeita aiheita ja niin kuin siinä saattaa niin kuin oikeasti jonkun vaikka vanhempi kuolla tai muuta kesken elokuvaa, että ei pelkästään sillain niin kuin perinteisesti amerikkalaisissa, että on yksinhuoltaja vanhempi. Ne on niinku mielessä kiva, että myös rohkeasti niinku semmosia teemoja käydään läpi. Ai se oli se henkien kätkemässä, oli tuhkahippuolioita, joo, no niin. Mä annetaan sitä tuota nyt viekin alaspäin, kyllä mä nyt jatkan tämän selkää, kun se etenee noin kivasti, niin. Noin. Ai, pieni välivenyttely, ottakaa se tekin siellä kotona sellainen pieni välivenyttely. On sitten helpompi tässä vielä. Tämä onkin vähän erilaista kuin yleensä tekee tuossa penkillä istuen näitä live-hommia. Tämä on nyt vähän erilaista tässä sitten. Periaatteessa tällä samalla tyylillä voisi ihan hyvin tehdä niin kuin jonkun alien-aiheisen kuvan. Tekisi vaikka sitten Alien Queenistä. Samanlaisen tämmöisen iso. Oi, hoho. Siitä tulisi kyllä liian kuumottava. En tiedä, tarvii miettiä. Kyllä niitä tyhjiä seinätiloja löytyy aina sitten. Nyt mulla jäi päähän soimaan se tupakkaviina ja kauniit naiset. Oliko se kauniit naiset? No, oli se varma. Se oli kans hauska, eikö se ollut vähän samaa sarjaa se Punainen kilpikonna vai mikä sen nimi oli? Mikä oli muutama vuosi sitten elokuvissa. Se me käytiin katsomassa elokuvissa. Siinä ei niinku puhuttu koko leffassa ollenkaan. Se oli jännä. Jos mä muistan oikein, niin Punainen kilpikonna sen nimi taisi olla. Turkles.
suosikki Turtle sinne, mun Donatello. Donatello on kyllä. Se on kyllä. Hyvä. Eikös Donatellolla ollut se Bo? Se huitoi sitä Boota. Mä olisin varmaan sanonut kyllä Donatellokin, mutta voiko sanoa eri tai sama? Pitääkö mun nyt valita joku toinen? Kyllä vain. Eli voi sanoa sama. Voi sanoa erin tai saman. No niin, erin saman. No niin, mä sanoin ne molemmat. Se oli se laulaja erin. Mitä mä tarkoitin ainakin. Nailon piitin erin. Just se. Se, joka ratsasti siinä biisissä. Erinomaista. Fyysisellä ja hävittämiä nuorison turmelupiisi. No se taisi olla kyllä turmelupiisi vanhuksille. Mä sain semmoisen käsityksen. Jotain semmoisia plus 40 vanhuksia. Kamalia semmoisen. Aha, olen vanhus, tilaus peruttu. No niin, sinne se meni. Mutta älä välitä, olet hyvässä seurassa.
Leonardo oli mun suosikki Turtles. No niin. Olen Pops 83 seurassa. Hyväkö seura? Jaa. Pops 83. Mua ha. Joo. Mä uskon, että se on varmasti hyvää seuraa. Erinomaista. Joo, keppihemmo, Donatello, kyllä. Leonardo oli Titanicissakin. Teini-ikäinen mutantti ninja kerjäläinen, se taisi olla siinä leffassa. Miekat paremmat. Luin keppihemmo vompatti. Ahaa. Keksin sulle kontenttia aprillipäiväksi. Saa käyttää halvalla. Pidät live, missä kerrot maalaavasi jonkun hienon jutun, mutta lätkitkin vaan satunnaisia maaleja kankaalle 3-4 tuntia. Katsoisin. Ja Pops 83 komppaa sieltä. Hyvä idea. No niin, okei. Eli teidän taloudessa kaivataan tämmöstä viihdettä. Mikäs siinä? Ihan hyvä idea. Mutta entäs, jos siitä tulisi oikeasti hieno juttu? Eihän se sitten tulisi niin kuin aprillipila.
Joo, kohutubettaja rikkoi netin. Se olisi kyllä niin kuin aika osuva soho. Varmastikin. Siitä tuliskin. Se on tuplapila. Niin, vähän niin kuin on tupla-agentteja, niin se on tuplapila. Tupl-apila. Nyt tuolla pihalla joku kuolee varmaan, on kauhea huuto. Mun mielestä olisi hauska Aprili, jos sanoisit, että et anna Villellä 1000 euroa, mutta sit annatkin. Että et anna Villellä 1000 euroa. Oho. Olisin antanut 1000 euroa, jos olisit osannut kirjoittaa sen oikein. Harmi. Coop 77 lahjoitti 50 euroa. Ai ai, nyt kun rupesi tulemaan superchatteja. Oi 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 oi. No alkaa menee aika alas tonne. Ehkä meidän kannattaa siirtyä tänne ylös takaisin, niin ei mene selkäjuntturaa. Mä sotken tonne vähän tota. Hyvä.
Hyvä me. Make April great again. Kyllä. Pops 83 lahjoitti poskakynän. Ainoastaan käteislahjoituksia, kiitos. 4 euroa sitten, sillä saa yhden kynän. Jos teidän pitäisi ostaa yksi kynä nyt, niin minkä värisen kynän ostaisitte? Niin, minkäs värinen kynä? Minkä väristä kynää te nyt kaipaisitte just tällä hetkellä? Pyöreä. Se on hyvä väri. Ai niin, nyt pitää kääntää tuota kameraa. Viimeksi ostin Emerald Greenin, niin ehkä sit lilak olisi seuraavaksi listalla, tai sit oranssi. Oranssi on kiva väri, mä tykkään oranssista. Mä annan ääneni oranssille. Make orange great again. Tossa on aika hyvä. Exo. No on aika hyvä. Mitä voitin? Jos pyllistät, saat hyvän kovan läpsäyksen Popsilta. Missäs mä nyt pääsen kartalle tähän? Tuossa. Bright yellow, mutta enempi se on oranssi kyllä. Sen Blade Runner-kuvan. Niin, mitä Blade Runner? Mitä voitin? Sen Blade Runner? Jaa, ei väkivaltaa. No ei se ole väkivaltaa. Oletko koskaan ollut Popsin läpsittävänä? En tietääkseni. Olisiko se semmonen, mitä sä suosittelisit? Se on juuri sitä väkivaltaa. No niin. Mun mielestä väkivalta on tosi siistiä silloin, kun se on televisiossa. Mä rikkailin paljon. Joo. Niin on. Ja kaduilla. Televisioita kaduilla.
Voisi ollakin. Täällä päin ei ole paljon. Televisio on eteisessä. Täällä on jo jotain 5. Tuleeko ne postilaatikosta? Ei kun postiluukusta. Tarvitseeko joku 46 tuuman Full HD TV:tä? Ihan varmasti tarvii. Ja mäkin voin ottaa. Tuo tänne vaan. Mä en tiedä, mistä ne tulee. Ny. Entäs ny? Pitkä kävely. Olen autoton ekosoturi. Puhukaa muutkin jotain. 14 vuotta sitten ostettu televisio, mutta toimii ehkä edelleen. En mä sitten. Mä olisin ottanut vain, jos olisi 14 vuotta sitten varastettu televisio. Hei. Kysymys. Kello on 8. Vieläkö me jatketaan? Ja käynkö mä ottamassa sen yhden oluen tuolta jääkaapista? Tulee kyllä muuten huono timelapse tästä, kun se kuvaa vaan mun selkää toi kamera. Ei ole vielä 8, mutta jatketaan vaan. Okei. Entäs se olut? Huomaatte varmaan, että mun tekee ehkä vähän mieli hakeessa. Tuomitaanko mut heti rappiotubettajaksi, jos mä otan yhden olun? Jatketaan ja ota olutta myös. Ota. Sieltä tulee käskyjä. Tuomitsin jo, kunhan nyt rupeaa riehumaan sitten humalassa. No en mä nyt voi tietysti semmoista luota. Lähettelet kännissä niitä Terminaattorikuvia tänne sit joo. Paljon hyviä ideoita. Tulee heti. Okei. Okay.
Noni. Kyllä nyt alkaa maalia lentää ihan just. Ai ai. Oh, ei. Mä taidan vaihtaa tän. Käsinkohan mä ottaa vähän tänne lähen. Ei tästä timelapsista ole muuten mitään iloa kellekään, jos ei se kuvaa sitä, mitä mä teen. Jos se kuvaa vaan mun selkä. Noin, tossa on se hyvä. Mitä mä pääsen täältä pois? Taitaa olla akku vähän lopussa tossa mun valossa. Vaihdetaan sekin nyt saman tien. Oi, tuli paljon enemmän valoa. Loppuks tää? Ei tää loppunut. Montako kaljaa sä otit siellä? En tullut katsomaan akunvaihtoliveä, hei. Tää olikin aprillipila. Mä suunnittelin pitkän aikaa tätä, että sanotaan, että maalataan kotsilla, mutta sitten vaihdetaankin akkua. Nyt mun tablettikin meni jo pois päältä, kun mä olin liian kauan pois tästä. Missäs täällä nyt? Ui, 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 ui. Joo, mä voin hei näyttää tästä taas. Katsokaapas tätä. Kuinka siisti tosta tuli tosta selästä nyt, eikö oo? No mistä näistä tulee niinku tosi hienon näköinen. It's a lot of work, a lot of work. Joo, oh. Näin jo otsikot. Kohutubettaja livessä tabletteja ja kaljaa. Ai, ai, ai. Kohutubettaja täällä vauhdissa. Pops83, kiitos. Sanoi, että tämä on hieno. Onpas kiva kuulla. Nyt sitten. Alkaa pensseli olemaan ja niin täynnä tätä maalia, että tässä melkein tässä välissä käy pesemässä sen, mutta en malta just nyt.
Pensselin putsauslive. En tullut katsomaan pensselin pesuliveä. Tää tulee nyt niin paljon ohjelmaideoita, että mun pitäisi kyllä niinku jotenkin pistää näitä ylös. Mä oon kattelut hyvää sarjaa. Semmonen BBC:n sarja kuin Survivors. 70-luvulta. No kertoo sitä pandemiasta. Ja sit niistä ihmisistä, ketkä selviää siitä. Niin. Aika jännä sarja kyllä. Kolme tuotantokautta. Mä just aloitin kolmannen tuotantokauden nyt siitä. Se oli vähän niin kuin mun kotiläksy tuolta meidän laatuleffakerhosta. Ville sanoi, että tämä sinun pitää katsoa. Onko hyvää kaljaa? On. Teetkö joskus taidetta poskakynillä liven? Ehkä jos Coop 77 on tullut sitten katsomaan poskakynillä taidetta live. Aika vähän mä tein olla tusseilla. Se on jotenkin semmoista, kun siis pitäisi tehdä sitä enemmän. Enimmän. Mutta en mä tiedä. Voisihan sitä ihan hyvin tehdäkin. Onko sä spesialisti niin Pops niitten poskakynien kanssa? Tuutko sä näyttää mulle, miten niillä tehdään? Omistatko kaikki mahdolliset värit niistä? En omista. Mä oon joskus ostanut niitä tuossa, kun niitä on ollut alessa. Niin mä oon ostanut niitä. Silloin tällä. Sä värittelet valmiita kuvia, siis jotain värityskirjoja vai? Sehän on ihan kiva.
Kyllä tulee möykkyä Godzillaan tässä. Selvästi noussut olut jo päähän. No juo vettä välillä. Monta teitä nyt siellä on? Vieläkin 10 ihmistä. Vähän siistiä. Hyvä. Mitäs tota noin niin? Oletko käynyt missään hyvillä keikoilla? Tai onko tulossa jotain hyviä keikkoja, mihin olette menossa? Tykkää tietysti käydä kuuntelemaan musiikkia. Ilosaari 2010. Okei. Taisi olla aikamoinen, kun jäi mieleen sillä. Mä en oikein koskaan käynyt festareilla. Kerran taisin käydä tuolla Tuskassa, kun siellä oli toi Bruce Dickinson. Kävin sitä sitten kuuntelemaan. Sen toista kertaa. Never forget. Bad Religion ja absoluuttinen nollapiste ja viikat. Bad Religion on ollut kova, kova. Kova sitten nähdä siellä, joo. Sitä en ole kyllä koskaan nähnyt. Enkä varmaan kyllä tule koskaan näkeenkään. Mutta olen soittanut Bad Religionin biisejä livenä. Ja se on melkein sama asia. Nähnyt itseni sitten videolta. Niissä oli toki suomenkieliset sanat tehty siihen päälle. Sen lisäksi olen tehnyt Paha uskonto 2020, köhän sen projektin nimi oli, niin sen, sille levyyn taittoa ja levyn takakannen ainakin tein. Ja labelit. Mutta melkein lasketaan pääreligioni jäseneksi jo niin kuin näillä saavutuksilla. Olen kuullut Paha uskonto 2010. Okei. Ei siinä ollut vuosilukua siinä, kun ne oli silloin joskus 90-luvulla. Niin. Niin. Mutta nyt ne muutama vuosi sitten teki sen pienimuotoisen comebackin ja levyn, niin sitä olin vähän mukana askartelemassa.
Teitkö Infected-käännöksen? Minkähän mä tein? Kyllä mä jonkun biisin mä tein. Saattoi se olla vaikka sekin. En mä muista. Kyllä se siellä mun mielestä siellä levyssä lukee. Mä taidan hakea nyt tosta penkin, niin ellei kuu pahastu siitä, että joutuu katselemaan penkin hakuliveä. Ollaan tässä alempana, niin kirkas valolive, no niinpä tuleekin, nyt se tulee sitten tuolta just noin. No mitäs mä käännän tätä vähän, ottaaks mitään? No ei se mitään ole. No vielä kirkkaampi valolive. Onpa se kyllä kirkas. Ehkä mä vähän käännän sitä sitten tuolta. Halo. Joo. Pistinkö mä sitä nyt väärään suuntaan? Ei. Kumpas tämä nyt hankala. En mä sitä oikein tähän voi laittaa, kun... Jos tehdään niin, että mä nostan sen tänne ihan yli. Valon asettelu live. Kaikille valojen asettelusta kiinnostuneille. On se siellä vieläkin kirkas, mutta niin, se on valoilmiö. Mulla on tämmönen halo aina mun pään päällä. Ja nyt mä menen peseen tämän pensselinkin vielä. Ei tästä muuten mitään. Pensseli pesty. Noin. Hyvä. Lorina live. Tilaus peruttu toistamiseen. Ai, ai, ai. Hyvä. Nyt tarvitaan sitten vähän lisää vielä. Maalia tuolta. Joko Exoduksen kana tuli uunista? Tuliko hyvä?
Noni, tää oli väärä sininen. Kiireessä väärä sininen. Ei se mitään. Hyvä. Sitten jatkamme. Lasketaan tota taas vähän alemmas. Noin. Joo, kana syöti jo ihan hyvää tuli. Chilikastiketta mukana. Oliko tota jotain poppamiehen chilikastiketta kenties? Vai oliko niinku tuoreesta chilistä tehtyä? Mä olen suuri chilin ystävä itse. Siipiveikkojen medium, all right. Sehän on kyllä ihan hyvä. Toi on tossa ja sitten... On tosi vaikeeta tämmöisissä niinku tää on niin sekavaa tää pinta, että löytää että missä kohtaa me mennään. Mä seuraan tätä mallikuvaa täällä niin tosi haastavaa, että viivat tekee oikeaan paikkaan.
sopivan tulinen. Itse on kyllä sillain, että mun mielestä siipiveikoilla on parasta se X-hotti. Se on tosi hyvän makusta. Joo, kameran kurkkauslive. Siellä ei kyllä mikään mene ohi teistä. Niin kun siellä ollaan kyllä niin kun silmä tarkkana. Se on hyvä. Äärimmäisen hyvä. Oisku morjesta, moi täältä Suomen Turusta, hotelli Viiklundissa ollaan, kun Tampereen Ilves oli täyteen puukattu, mutta meneehän se näinkin. Oho, okei. No kiva siellä, hotellissa sitten vaan olla. Meen Kuselle nyt ja sit kattoon Emmanuelle. Moro, no morjes, Videospace. Siellä on Videospacella omat lorinalivet sitten. On kyllä kivaa touhua, tiedättekö te? On tosi kivaa. Tässä mies nauttii kyllä.
Tää on kiva, kun tässä pääsee nyt niinku tähän vaiheeseen, että täällä alkaa tulee tämmösiä suomuja. Eikä toi Godzillan pääkään vielä valmis oo se. Se on semmonen vaan work in progress. Siihen palataan kyllä. Pitäisiköhän mun järjestää vielä toinenkin live tämän Godzillan tiimoilta. Tässä kyllä menee niin kuin useampi päivä kun mä tätä teen. Päivällä en tarkoita, että mä tekisin tätä 8 tuntia putkeen. Katso. Voisitko hetkeksi lopettaa, että voin käydä kusella taas? No lees nyt käymään. Mä otan tästä huika. Oisku kysyy, onks tää vuoden 86 kärpäne? Ja niin tää kuva. Ei oo. Katoppas, mä näytän sulle Oisku. Tässä tulee Godzilla. No niin. No, ei se kaatunutkaan. Tämä on Godzilla, Gojira. No niin, eiköhän se kuuppi tullut takaisin jo. Olen takaisissa Itä-Siosta hieman pitkä matka tähän. Joo, ei mitään. Ymmärrän. Se on noita kartanonomistajan elämähaasteita.
Oletteko käynyt SoundCloudista kuuntelemaan King of Waria? Mä sinne lisäsin sen King of Warin ekalle, kun tokankin levy jo. Kolmas levy on vielä pistämättä. Kyllä mä senkin sinne lisäilen pian. En ole, mutta menen jos käsket. No, kai mä sitä käsken. SoundCloud, King of War, The Legend of Humiliation. Siinäpä hyvä levy vaikka huomiseksi. Luupattavaksi koko päiväksi. Menen sitten ohjelman jälkeen. Tehdään näin. Hyvä. Se sopii.
tässä alkaa jo käsi vähän väsy. Uskotteko se? Oho. Alkaa käsi väsyyn sielläkin jo. No just. Mun mielestä me ollaan saatu kyllä tätä aika kivasti tehtyä. Tässä kun alkaa olemaan noita suomuja, niin näyttää mun mielestä tosi kivan. Niitä tulee tähän käteen tosi paljon. Siinä onkin sitten taas askartelua siinäkin. Joo. Hei. Jos ruvetaan lopettelemaan. Mulla on ollut tosi kivaa. Onpas kiva, kun teitä on ollut täällä niin paljon. Se on oikein mukavaa. Mun mielestä me saatiin tätä tehtyä enemmän kuin mitä mä oletin, että sais kerralla tehtyä. Hyvä. Hyvä fiilis. Muutama tämmönen parin kolmen tunnin sessio vielä, niin kyllä tää alkaa olemaan sitten aikaa hyvä. Kyllä mä voisin toisen liven vielä tän parissa pitää. Mutta en kerro, että koska nää tulee aina vähän tälläin muutaman päivän varoitusajalla, kun vähän sillä lailla vaikea suunnitella. Kivempi vaan tehdä silloin, kun tuntuu. Kiitos tämmöstä livestä taas. Kiitos Coop sulle paljon, kun oot ollut siellä keskustelemassa mun kanssa. Kiitos myös sinne Popsille ja Exodukselle ja Videospacelle ja Oiskukin. Se kävi jotain sanomassa, mutta se poisti sen viestin. No, kyllä sä pari tuossa, tai yhden viestin pistit, joo. Kyllä. Ja Elmanderille ja Nemskille ja kaikille paljon kiitoksia. Kattokaa Godzillaa. Ne on hyviä leffoja. Ja ei paljon muuta. Hei, nauttikaa keväästä myös. Mä oon melko varma, että kun seuraavan perän piirretään, niin alkaa olemaan lumet aika vähissä. Hyvä. Mutta pidemmittä puheitta. Kiitoksia ja oikein hyvää illanjatkoa kaikille.